No, kerrotaan noista vanteista myöhemmin, ne on vito. Mut hei, tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla käydään maalamassa kilpuriosia, kasataan vähän kilpuria, käydään morjestas eri hinauksen passia ja käydään myöskin Bayer Carilla Vantaalla. Jotenka todella paljon eri asioita tällä videolla. Tervetuloa matkaan mukaan. Hoi, nyt kun oltiin Tuusulassa, mennään oikein morjestaan Pasia, eri pesuja, eri hinaus. Kysytään Pasilta, muistaako se edes, koska me ollaan viimeksi nähty. Me ollaan oltu samoissa paikoissa ja me ei olla kuitenkaan nähty, vaikka yhteistyötä tehdään. Terve! Hei! Mä sanoin videolle, että muistaako Pasi, kun ollaan viimeksi nähty? En. Hyvinkäällä. Niin oli muuten. Hovertrukissa oltiin, mutta ei nähty. Oltiin näin lähekkäin. Niin oltiin. Sä nukuit bussissa ja mä join kaljaa vieressä. Väliin se menee niin. Mitäs kuuluu? Sä oot kerennyt oikein hallille. Joo. Välillä paperihommia. Noni. Järjestelyä ja kaikkea tämmöistä. Juoksevia asioita. Niin. Ja pesut pyörii. Pesut pyörii. On siinä muutama asiakaspesukin päivässä. Ja kyllä. Oma kalusto kiiltää ainakin, kun kaveri pesee. Niina. Ulkona näytti ainakin kiiltävältä. Joo, kyllä. Pasilla on tällainen, joskus jollain videolla on sanottu, että tää on nyt sitten, mikä, 9900 HD. Joo. Eli isompi kuin pöytälapsilla. Mutta sulla oli joku erikoisuus tässä, no, tai paljonkin, mutta yksi on, erikoisuus. On siinä vähän työkalulaatikkoa sun muuta, ja pitäähän hinaus bussissa olla vinssi. Kato. Siinä rakentaja, tää Automotive Taskilla rakensi sinne vinssin mulle, keulille. Niin. Voi sitten, kun on hätä, niin vinssata jotain muita. Tai kyllä, kyllä. Jaksaakohan toi vinssata bussi? No en ole vielä kokeillut, mutta kyllä se aika tulee vielä. Niin joo, juu. Sen verran jäi jonnekin jumiin. Niin. Märkä nurtsikenttä tai jotain. Niin. Joo, juu. Joo, eihän se paljon vaadi jossain. Ei. Power Truckissa tai vastaavassa ajat sinne. Niin. Tuolla saa just sen verran, että tasaisella pystyy niin vinssailemaan irti. Kyllä. Ja kyllä se pitää koeponnistaa joku päivä. Pakko. Ollaan me sen verran ponnisteltu, että me ollaan Nikon sähköautoa tuossa pihassa vinssailtu, kun se jää tuohon sadevesikouruun jumiin. Niin se halusi jäädä jumiin siihen. Niin joo, että saatiin testattua, että mitenkä toimii. Toki. Hei, äijä oli, sä olit tuolla kanssa Aasiassa. Joo. Mitäs kalustoa meinasit tuoda? Hän olisi ainakin tuossa sinne. M3. Joo. Ja kyllä me pari hinuria sinne sitten koitetaan laittaa kasvua. Joo. Ja mahdollisesti Audi. Et sehän semmoista niinku vähän uutta ja vähän vanhaa. Mm, kyllä, kyllä. Ja viemään bussinkin jos mahtuu, mutta Niin, joo. Se olisi makea. Niin. Jos ne yhtäkkiä, sulle yhtäkkiä sanoo, että täällä on tyhjä tila nurkassa. Niin, kyllä mä keksin se on valmiina. Jotain. Niin, kyllä. Ei tarvi olla tyhjä tila hallissa. Ei tarvi. Hei, tullaan Pasi jossain välissä kuvailee sun kalustoa. Tervetuloa. Niin ja mähän tuun itse asiassa sun kyyti yhdeksi päiväksi sovittiin. Niinhän sä tuut, niinhän me puhuttiin. Mä tuun katsomaan, miltä näyttää Pasin työpäivä. Se on niin varsin monipuolinen väli. Lähdetään aamulla ja sitten joskus niin illalla myöhään ollaan Pasin luona Porealtaassa. Ainakin joku ilta. Niin. Ensin mitoitus, koska jos me päästään tähän. Mä tulin Finjektorille, kun mä olin menossa ohimenomatkalla, niin jäntinkaan, kun puhelimessa puhuttiin, että mä tarvin isommat yläpää holkit, niin mä ajattelin, no mä tuun oikein tänne tiskille, eihän tänne nyt ollut kuin 420 kilometriä, niin samahan se nyt on ajella tänne, mutta me tutkitaan. Saadaan viimeisen päälle. Katsotaan saako parempaa. Niin vaan tuli valmista. Ja hyvä. Oh. Vähän saatte puuostella, ei paljon. Sen takia, että sä halusit noin pinkit mulle tuohon. Joo, sopii tyyli. Nyt toimii. Ja nimenomaan juuri sulle ajattelin. Mutta okei, olihan sulla ne vanhat, tai näin suuttimet, kun on sille vanhalle imusarjalle, niin niitä on pikkusen muokattu, niin tällä saadaan ne istua tähän niinku presiis. Nyt ne istuu. Ja niin kuin sanoin tuossa Instagramin, mulla oli yksi suuti jumissa, mutta ei ole enää. Muistakaa käyttää huollossa. Mm. Kaikki on hyvin. Johtajakin tuli katsomaan asiakaspalvelutilannetta. Kyllä. 10+. Vähintään. Se on totta. Kuinka korkealle me tällä päästään? Niin, no nyt tuli. Nyt tuli. Lyö yli kyliin. Kyllä. Annan suklaatehdas. Me viedään tää Veeralle, se saa nauttia.
nauttia suklaista. Mä nautin jo etelässä ja laittelin siitä video. Oli hyviä. Kiitos. Kiitos. Palaamme taas. Mä herppimään kahvit takahuoneeseen. Oliks meillä kahvia? Mennään katsomaan. Jep. Kiva. Bayerille tullut Vantaalle toimipiste. Tää on kolme hyvä lounge. Täällähän on siistiä. Ei ketään. No nyt on. On täällä valkoiset sohvat. Voihan mä jäädä siihen istuskelemaan. Lounge-tilat. Jäi. Näpsäkkä. Johtaja! Oi, piti käydä naapurissa katsoa hienoja keuhkoja. Moro. Hyvää päivää. Täällä me ollaan. Hei, te olette avannut Vantaalle. Vantaalla? Kuule täällä. Meillä kuule hienot setit. Tämä on vähän tällainen erilainen. Tämä on vähän tämmöinen olohuonemainen mukava pikku söpö tila. Ja sitten meillä on tätä pihatilaa, kato tässä mukavasti. Täällä on kehä kolmonen tuolla takana. Ja sitten me saadaan tähän kuule ruvettua lisätä tätä kalustoa sitten mahdollisimman paljon. Kyllä kelpaa. Aina helppo. Meinaaks hengällä täällä paljon? Kyllä täällä nyt tulee käytyä, mutta ei nyt tietenkään joka päivä, mutta kyllä tässä viikoittain käydään. Kauppaa tehdään kuitenkin Pohjanmaan ja Seinäjoen ja tai siis Jyväskylän Pohjanmaan välillä aika paljon, että no niin, tässä vaan touhataan. Se on hyvä. Bisnekset menee eteenpäin. Aivan vimpaa. Se päälle. On pääasia. Yritetään. Ja kelkkoja naapurissa. Siellä on BRP:n 25 mallisto nyt nähtävillä ja voi koeajaa tuossa autojen niin, takana. Mä jos katsoin tuossa ramppia aika mukavasti. Niin. Aikamoinen keli. On. Täällä ei enää paljon lunta ole. Näin se menee, mutta tämmöistä. Tässä yritetään saada nyt niin hommat eteenpäin ja tässä on tämmöinen mukava olohuonemainen meininki ja sitten saadaan kivaa mukavaa kalustoa. Ui. On kivaa. Mutta mukavaa. Hei, yksi mulla tuli mieleen. Eikö olisi tuollainen Mersu jotenkin sun kropan tyyppinen peli? Siis mua pitää kesällä testata tollanen, koska kyllä. Mä en oo ajanut koskaan noin kalliilla autolla. Paitsi... Joo, kuorma-autolla. No eikö se oli kallis, kun se oli ihan uusi Volvo. Kyllä me tuohon joku keksitään, mutta toivottavasti tuo on jo myyty, mutta otetaan joku toinen. Otetaan joku, se on kesäinen ajo. Yes. Me lähdetään Seinäjoella avoautolla ja viedään joku jonnekin. Se olisi hyvä. Se olisi hyvä projekti. Sillä hei, tulkaa pyörähtää. Tervetuloa, Petikon tie 27. Joo, niin on meikälle aina nukkaillut, niin nyt oli sen verran paskaseksi mennyt, että on parempi kuin vetää vaan uuden pinnan. Kyllä. Se on aika jo hyvä vähän uudistaa pintaa ja vedetään nämäkin samaa sit sävyyn. Niin... Juu! Niin. Voi. Toikin vähän kuule seksikämpi sävy, ei varmaan haittaa. Löytyykö vielä kirkkaampaa? Just löytyy, juu. Vähän niinku lähestulkoon niinku... Oi. No nyt! En mä tiedä, kumpi sopii paremmin värimaailmaan, tämä vanha vai toi uusi? Kyllä toi se on se uusi. Vai onkohan se ollut ton värin? Ei oo. Tää on uusi. Kyllä. Uusi sekoitus. Kyllä se vanha sävy on ollut lähempää semmoista kuin possun punaista. Tää on oikee tämmönen. Toi on oikee, tää on fuksia. Oh. Fuksia neon väri. Äijä täällä tekee, sä oot niinku alkanut uudestaan kun harrastamaan. Onko sulla ollut vähän taukoa välillä? No oli, kato kun tuossa... A few divorces later. Pari avioerot tuossa aikana tuohon johonkin väliin, niin se vähän harrastuksia haittaa. Ja sitten tuli asuttua jonkin aikaa semmoisessa talossa, missä ei ollut minkäännäköistä tallia, niin se pisti koko harrastuksen vähäksi aikaa jäi. Nyt on patoutumat lähtenyt. nyt saa taas puuhata kaikenlaista. Rajoittimet on poistettu. Kyllä. Hei, neloskaudella äijä tulee sitten kertoa tarinoita. Sulla on tarinoita. Ollaan pari kertaa tästä viestitelty. Niin. On niitä juu. Kai tässä vaiheessa sen verran kaikki rikokset vanhentunut. No sen takia just niin. Kyllä. Ne on sen verran vanhentunut, niin voidaan kertoa vähän tuontiautojen historiasta ja äijän muutenkin drifting-tiimihistoriasta ja muusta. Siellä riittää sellaista tarinaa, että ei Jonneta kuullut. Ei, kyllä sitä on tullut muisteltu aika paljon. Aika multaa muistut kyllä. Näin on. Mutta itse asiassa just eilenkin tuli puheeskolle, että mitä, että tarvitsiko kuule herätellä naftaliinista. Siellä oli tuolla pihallakin joku suareri ja kaikenlaista. On. Sitten tuli tuossa itse asiassa kaverin kanssa kimppaan hankittu yksi S14, missä olisi 200. Niin. Aa! Jos vaikka. Itse asiassa toi rönttämersu tuossa pihalla on niin semmoinen, mitä varten niin
alun perin sain vähän kipinä, että jos sillä kävisi pikkasen jossain niin höntsäpäivillä vaan vetämässä. Joo, pientä kipinä. Kyllä. Kyllä se siitä. No joo, perä tuli huollosta, siellä ei ollut kuin muutama laakeri vähän heikkona takakannessa. Ja nyt sitten kardaani osat on tullut, niin Lasse mittaa meille kardaanin pituuden ja mä saan sitten ottaa kamat kyytiin ja viedä ne Kokkolaan samalla kun lähdetään maalaamaan auton osia. Joo, kaikki muuthan tässä on jo, ettei muuta kuin niin on, kaikki muu on ok. Tehdään nyt kardaani siihen, niin saadaan vetoa siirrettyä takapyörillekin. Niin, on alkanut taas uusi viikonloppu. Kyllä. Ja mitä me tänään viikonloppuna tehtäis? Ainakin siinä oli imusarjan kasaamista, vähän vesiputkea. Mitäs muuta sä keksit? Kytkinaksilla laittoa ja kaikkea sellaista. Elikkä taas jälleen kerran kiirus tiivistyy. Paljon hommaa. Paljon kaikkea pieniä. Ei no aivan vielä näytä siltä, että käyntiin lähti. Äkkiähän tollasen kasaa, mutta kun kaikki joudutaan moraamaan, niin uusiin puihin vähän. Mutta eihän se auta, kun tekemällähän se siitä valmistuu. Niin ja sitten sulla oli toi lasikuitutyömaa. Niin joo, tuokin pitää tänään vielä. Ville on tänään nyt maalauttamassa. Mä en sano, että Ville maalaa. Ville on maalauttamassa, niin. Eilen ainakin näytti olevan somessa pohja. Pohjat oli hyvin tehty jo siellä innokkaasti Veeran kanssa. Mulla olisi vielä ovehen, kuskin ovi, se on korjailtu ja paikkailtu ja se vähän pieltä pakkelia ja maalia vielä päälle, niin sitten siitäkin tulisi hyvä. Tää ei tiedä, tuleeko hyvä, mutta meillekin. No, välttävä. Sen, että se repii sen seuraavaksi irti. Paiskoo purnisboksissa ovi auki. Niin. Eilen tässä vähän, hei muuten, Ylläsjärven Jarkolle terveisiä, tai tuli terveiset perille. Villen kästis. Kiitos. Joo. Elikkä. Imusarjan kasaaminen. Koska emme työskentele sairaalaolosuhteissa, niin nyt alkaa ensimmäinen huolellinen pesu kaikille sisuskaluille. Eilen mä täällä oli perjantaina touhamassa. Injektorilta tuli hyvät neuvot meille. Elikkä tuonne. Sinne 12 kappaletta 4 milli reikää tai 3.3 ja 4 milli jenka. Nehän on melkein linjaskin. Joo, ne on tehty tuollainen suutinko tuonne reikähän ja sitten tulee tällaiset lukkosokat sinne. Nämä näkyy pussi. Tuollaiset uumalli sokat. Näkyy, hyvä. Niin, ne tulee ruuvella sokat kiinni, lukitaanhan siitä. Ja tällaisen reijän mä täällä paikkasin. Oliko se Denniksen reikki? Ei, toi on jotain reikki. Niin. Mä rupeen tuota kasaamaan tai pesemään ja kasataan tämän ja sitten tämä saa laittaa kiinni, nähdään sitten taas kuinka päin persettä meillä on. Seuraava paikka, mitä saa muokata, niin ahtoputkit. Se on kyllä heti positiivisella asenteella tänään. Sanotaanko, että jos mä mietin 5 minuuttia, niin mä oon keksinyt meille niin pitkän listan tälle viikonloppuun, että kotia ei tarvitse lähteä. No mä oon ainakin varautunut siihen. Joo. Ei oo kiirus kotiin. Mä katsoin, että hyvä kun toi Veeran soffa tuli, niin se pitäisi kiikuttaa tuonne yläkertaan, niin ei täältä tarvitse lähteä. Niin haetaan. Ottaa pienet tirsat siinä ja jatkaa hommi. Koiviston Timoottia. Leikkas meillä yhtäkkiä tuosta nips naps ja mä ilmoitin, että se kävi hakemassa malli ikkunaa, sivuikkunat, eli ovien sivuikkunat. Se vähän sitä, että no, hän tulee hakemaan mallit ja tekee meille polykarbonaatista tuollaiset uudet. Mä sitten siinä sanoin, että juu, ettei niillä niin kauhean kiirus, että kun ne on huomenna aamulla, niin no, ei olikohan se
puolitoista tuntia pois, se oli kuulemma käynyt syömässäkin välissä, niin niin tuli ikkunat. Tuo nopeuttaa meitä vaan huomattavasti. Mulla olisi tuo imusarja tuolla. Ja no nyt on se vihdoin viimeisen takakelkkakin hitsattu. Ja on näköjään maalikki jo päällä. Mitä Jere tekö? Nytkö sä teet sen? Mä pahoitan mieltä. Pahoitat mieltä? Siinä mä oon hyppi. Mä sen tein vähän niinku eilen jo alulle. Mutta nytkö sä tuolla istuuko se sinne? Tossa on vaan kultin reikähän, niin eiköhän se sinne istu. Vesilet kuule kunnon kiinnitys. Ne on ollut vähän niinku nippusiteellä tuolla yleensä. Saattaa olla, että pyyhkii. Onko teillä liika tiiviä? Ne on avattu napsahtaa vaan letkuun. Joo, mutta tästä on syönyt jo sen verran hyvin, että... Joo, siinä on vähän karvoja. Ei ne ole hyvä mihin. Jos ei nyt majavammisesta tykkää. Ja Tonilla on... Kuuleriputsuot. Öljylauhdut, jäähdytin. Millä nimellä se nyt sitten olikaan? Aivan sama. Aivan sama. Jäähdytin. No mutta se pestää ja putsataan ja... Onpa rehejyn. Se on nähnyt... Lievää kosteutta. Se on nähnyt menu. Mitä kun etun enäs kavahtaamassa. Pestähän se ja ton voisi ottaa irti tämän plektikotelonkin siitä, niin saa pestyä nuo kennot kunnolla päältä. Joo. Oletetusti sekin voi vaikuttaa siihen jähtymiseen, että se on paskaa täynnä. Tai täynnä se ei ole, mutta on kumminkin pestä. Joo. Yritetään saa. Ei tää sinustakaan ole kovin lohduttavan, lohdullisen näköinen ole kyllä tässä kohtaa vielä. Voisiko laittaa vähän pultille mittaa? Näytä vaan. Tää löytää vähän pitempi. Ja tää on vähän pitempi vielä. Vähän pitempi. Nyt oli simusarja, kaasuleppä, kaikki kiinni. Tästä tuli tosi hyvä. Nyt on tukevasti ja suuttimet on lukittu näin ja kaikkea sellaista. Se saisi sitten seuraavaksi laittaa kiinni, kun autoa taas lasketaan vähän alhaapäin. Vai pitääkö mun mennä tikkahilun? Mennä tikkahilun, kun meillä on tuo rosturi, niin se sinne yläpäin. Niin, mutta siellä on ne sun vesiputkiklemmarit vielä. Häh? Ne vesiputkiklemmarit pitää melkein laittaa vielä. No ne on siinä hököllä. Joo, vesiputki tuli tohon noin. Se on hyvä. Saadaan lämmityslaitteelle vesi. Ja Ville eilen puhui, että se haluaisi tilata ehkä tilaa kiinni johonkin vaiheessa, niin lämmitettävä tuulilas. Se on parempi, kato huurteen poistua. Se ei vedä huuru. No joo. Tiedätkö mitä siinä vaiheessa? Sehän ei tarvitse itse lämpöä tuonne kabiniin, niin me voidaan ottaa nuo letkut pois. Aivan. Viisaa, että tuulilasi on lämmin. Mä uskon, että tuolla autossa, kun tuolla touhaa, niin siellä lämmin tulee se potkupuus. Joo. Noni. Mitä ongelmaa nyt ratkotaan putkelle ja lekalle? Imusarja ei saanut paikalleensa. Varsinaisesti pensakiskon liit. Mm. Joo. Tuolla. Puoli senttiä. Se on aika pienestä kiinni. Juu. Se on jo menossa sinne. Ja Annen probleemaan ei auttanut leka. Ei tahtoputki. Teen. Luulen tämän. Tästä ei tule paha mieli ja hiki. Pian sieltä menee hönkeä läpi. Ja aivan justiin sopii taas pakoputki. Kun kaikki on liikkunut 2 senttiä taas, niin ton verran piti tehdä korkeuteen lisää. Ja justiin sopivasti ton verran piti lyhentää putkesta, koska se on mennyt sen verran taakse. Niin siitä, ei muuta kuin hitsakaan.
No niin, V-Paintille saavuttu taas tää maalaushommita. Eilen oltiin jo Veeran kanssa tekes ekat pohjat. Ja siinä on karekesopinta lohkku, toi helma ja takaluukku ja toinen ja koski ja löysi yhden peiliin. Siitä lähtee. Keulaosa toi on maalaamossa. Tää on nopeeta puuhaa, ei muuta kuin väripintaa ja menoksi. Täällä on Pasilla uusi projekti. Äijähän on oikein panostanut. Kamokuosilla. Vanta panostaja. Oh. Näytetään. On kamokoltia ja kaikki. Ja on vannetta ja kaikki. Täällä näkyy vannekin. Tulee maukas. Kattokaa. Nyt löytyy. Pikkusen tuorempi. Kattokaa maalari Pipo. Farming Simulator. Käydäs kattos. Vielä lakka päälle. Niin. Joku uusi väri keksitti. On hyvä. On hyvä väri. Hei. Se on ihan sama. Ihan sama väri. Nonni. Kaikki on maalattu. Eilen 2 tuntia ja tänään 4 tuntia. 6 tuntia. Loput on vielä uunissa. Se oli nopea homma. Siinä. Pikkusen tien näkyyks tässä, mutta toi on ihan eka kerta, kun ollaan vedetty tää pinkki. Ja nyt on vähän eri sävy pohjalla. Niin on siinä aika suuri ero kyllä. Oh. Mut nyt on hyvä. On tuo paljon paremmin. On. Maalaukset maalailtu. Siinä on taas Seatin sinistä. Kunnolla. Hyvää pintaa. Pasi vedellyt. Täällä on helmat. Ui, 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 ui. Normaalistihan täällä otetaan isompikin muki. Mutta eilen kyllä sai 11 jälkeen alkaa lähtee nukkumaan, koska vähän kiire, pitää lähteä nää kasaamaan kilpuri, koska aamulla menee autoraakateipille teippaukseen. Ei muuta kuin heitellään viton kyytiin vaan ja lähdetään ajelemaan kohti Vaasaa. Kiitoksia Pasille. Hieno. Hienoa pintaa. Kattokaa nyt, kun on komias maalis. Tuli ennen pois. Ovi on ferreksi harma. Hammoni! Ai tää kauan. Ai je. Se näyttää mulle aika tyylikkäältä tällä ylhäällä. Oh. Joo, elikkä auto on nyt teipparille menos ja se on kasattuna kuirut takaisin. Ille tuli tänään niitten kanssa Pasin luota. Ja saatiin vissiin kasattua aika lailla narmuut tänne. Juu. Tekniikan kanssa on vielä aika lailla kaiken näköistä. 206 pientä juttua. Mm. No mutta hei, meillä on 2 päivää vielä aika. Viikko. Lauantai ja sunnuntai ensi viikonloppuna. Koska nythän auto on ensi viikolla sitten siellä teipparilla. Mutta sähän oot talvilomalla sitten seuraavaksi pääsiäisviikon, sullahan on aikaa. Joo, siinä on. Päämyyntivaunujen sähköjen pitämisen ohessa. Toisella kädellä. Nippailee tossa. No niin, no samassa hallissa kumminkin. Ja vierekkäin. Niin. Mutta tosiaan tässä on pieni mutta, että tää vielä teipparille. Niin meillä ei ole tolppia. Ei edes. Eikä takana. Niin tää pitää nyt sitten niinku, meillä on kärry tossa trailerin ulkona ja lykätään tähän ja me kokeillaan askarrella se jollakin lailla joku trukkilavojen tai no VRC-pukit olis voisi olla aika kova sana, että pistetään sinne tohon ja sitten niin kärryllä seisomaan siihen. Ja me ruvetaan saada nyt se jotenkin kärrylle laskettua tuossa. Pitää muuten saada sidottuakin siihen. Niin pitää.
tuolla verran korvus. Tuolta kiinni, toisella puolella kiinni, ja taataan vertaista tuolta jostain rungosta. Hei hei terä overreijasta, liina. Mutta koelaudestakin voi situa. Koelaudesta. Tarvii vaan pitkän liina. No vaihde kepistä. Vetää, ei se taito, kun vetää molemmin puolin. Niin on. Joo. Ei mitä, me ruvetaan nyt tuo askartelemaan, niin päästään, se on nyt varmaan jo 8 päälle kello sunnuntaina. Ja niin on pian kotiin pitäisi päästä. Puoli ysi, alright. Otetaan kärry sisälle ja työnnetään siihen ja katsotaan, mitä me painaan fylliksi. Katsotaan, saadaanko me ehjänä siis. Väläytetään, mikä auto tuli. Itse asiassa mä kävin siellä Bayer Carilla ihan tarkoituksella. Niin, mikä tuli? Ja nyt on oma, tai rahoitusyhtiö. Mersu Vito. Neliveto, 116 CDI. Ihan näppärä keskipitkä. Kyllä nyt kelpaa. Kesäreissataan tolla ja rakennetaan se varmaan ensi talvena sitten. Teippaukset ja muuta. Ja laatumanne lähetti siihen vanteet tosiaan. Forza Wheels. Mut nyt ei muuta kuin kiitos, kun seurasit video. Amerikan Carshowssa nähdään tänä viikonloppuna. Perjantai, lauantai, sunnuntai ollaan siellä isolla osastolla. Muistaakseni 15x7 osasto meikäläisellä. On myyntivaunu, on kilpuri, on bussi. Ja kaikkiin saa kurkkia ja ihan bussiinkin saa nyt katsoa sisälle jotain. Tulkaa Amerikan Carshowhun viikonloppuna Helsingin messukeskukseen. Ja ei muuta kuin kanavatilaukseen ja kommentoille jotakin. Se meni taas hyvin. Mutta tuu sinne.